Valla. Oi te polo Pohjolamme poikaset ja tyttäret, suuloisen Suomiemosen sankarit. Oi, ei onni aina ole ohjaksissa, epäonnikin kuulupi elämään. Se vain kuulupi, kuulupi elämään. Oi kuivailla tahtoisimme kyneleitänne, lievitellä pettymystuskasianne. Teitä lohdutus liekussa tuvitella, uutta uskoa ja luottamusta lahjoitella. Oi vielä onnenne voi kääntyelläkin, onnenne voi vielä kääntyelläkin, kääntyy kääntyy kääntyelläkin.